Tervetuloa rakkaat kuulijat taas kerran Sota ja historiaa-podin pariin Suomen matala pään historia-podcastiin. Minun nimeni on Ville Remoal ja tänään studiossa kanssani on ystäväni Vikke Valtanen. Morjesta! Tervet, tervet täältä kesämökin ääntystudiosta tällä kertaa. Ai että, sä oot päässyt otan, niin, tänne Suomeen viettämään lomiasta. Kyllä, kyllä. Vihdoinkin taas kotimaan kamaralla. All right, all right. Täällähän tapahtuu mielenkiintoisia asioita nykyään. Totta no niin, Kotkan alueella on mursu. Mä katson tällä hetkellä mursu liveä ja mursu on paennut marjamättääseen. Ja se onkin tota... <coughs> Tykkääksä mun aasin silloin, tiedätkö mihin tämä on menossa? Tää on, mä, mä, tiedän just tämä on menossa, tää on tosi hyvä. <tos> tää on menossa meidän tän päivän jakson aiheeseen, nimittäin merelliseen aiheeseen. Tänään puhutaan kaikkien aikojen meritaistelusta, ainakin jos minä saan määritellä sen, että mikä, mikä kaikista meritaisteluista on se meritaistelu. Nimittäin 31. toukokuuta-1. kesäkuuta 1916 osana ensimmäistä maailmansotaa käyty Jyllannin taistelu tai Jutlannin taistelu tai Skagerakin taistelu Tästä liikkuu monta eri nimeä vähän riippuen, mistä lähteestä kaivelee. Kyllä, eli siis ensimmäisen maailmansodan suurin meritaistelu. Tämä on siis sitä aikakautta, kun laivat oli rauttaa ja tykeillä ammuttiin vielä vanhaan malliin sille, että ei ollut mitään ihmeen laskimia tai muuta, vaan ihan paperi- ja käsipelillä laskettiin, että tuolla menee laiva ja nyt ammutaan tykillä. Miehet oli rautaa, laivat oli Laskimiaan rautaa. oli. No, älä, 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 suinkaan tota, niin, koijaa sanomalla, että ei ollut laskimia, mutta ne oli kaikki sellaisia niin mekaanisia kellopelihärpäkkeitä, joihin piti näpytellä arvoja ja sitten pyöritellä jotain laskentataulukkoa ja siitä saada sitten niinku arvot suuntaamisella ja näin päin pois. Ne oli oman aikansa niinku, ni, niin lähellä tietokonetta, mitä voi olla ilman, että on tietokone. Nä, no joo, näinhän se on. Villehän on siis meistä kahdesta meidän asiantuntija. Mä oon aina ollut enemmän maakrapu. Joo, mulla on toi meri, meri, on kiva elementti. Purjehdus on hyvä harrastus. Suosittelen sitä kaikille kokeilemaan joskus. Se on rentoon puha. Näin. Mutta mutta mennäänpä sitten itse päivän epistolaan. Kyllä. Eli keisarillisen Saksan ja kuninkaallisen Iso-Britannian laivaston välillä käytiin tällainen kolossaalinen titaanien taisto tuolla Pohjanmeren kylmissä vesissä Norjan Skagerakin salmen edustalla. Ja tämä kohtaaminen oli osa ensimmäistä maailmansotaa ja ainut kerta, kun niin tässä koko luokassa kohtasi tällaiset taivaanrannasta toiseen ulottuvat sotalaivojen valtavat muodostelmat ja otti näin niin laiva yhteen, ennen kuin sitten merisodan luonne taas muuttui teknologian kehittyessä eteenpäin ja toiseen maailmansotaan tullessa niin oli jo lentotukialukset tavallaan se, se homman pointti ja, ja merisodankin niin kuin mullistava innovaatio. Merisota on kyllä ollut historian saatossa siitä hyvin mielenkiintoinen sodankäynnin elementti. Että siinä on aina niin joku omalla tavallaan hyvin mielenkiintoinen semmoinen teknologisen kehityksen ylivertaisuus. Niin että että käynnissä etenkin korostuu se, että kenellä on paras teknologia. Joo, niin kuin varmaan kaikissa muissakin sodankäynnin osa-alueissa, mutta etenkin siellä – ja merisota on niin kuin muutenkin siinä mielessä mun mielestä tosi raakaa sodankäyntiä, koska jos sulla käy niin kuin kämmi maa rintamalla ja vihollinen pääsee vaikka läpimurtoon, niin sulla on sitä lääniä yleensä, johon sä voit perääntyä ja sitten hakee uutta linjaa ja tiedätkö, tälleen ottaa, ottaa tappio ja sitten uudelleen ryhmittyä. Mutta merellä, kun sä oot laivassa, sä oot merimies ja merikapteeni, niin se, se, sitä laivasta ei peräännytä enää mihinkään. Et se, se laiva pitää pitää pinnalla, mm. ja se on se sun niin kun, maasi jalkojasi alla. Niin, sitten siinä on vielä sekin puoli, mikä tekee siitä todella kovien panosten taistelua, on että laivojen rakentaminen yksinkertaisesti kestää ihan jär, järjettömän kauan niin kuin sotien mittapuulla. Että jos sulla on kerran yksi laiva, sanotaan kunnolla moukaroitu, niin se ei kyllä enää siinä samassa sodassa tee yhtään mitään se laiva. Joo, joo. tämä oli erittäin hyvä pointti kanssa, että niin lentokoneetakin voi pistää niin liukuhihnalta tulemaan, jos tulee tiukka paikka, ja siis va varusmiehiä nyt koulutetaan niin kuin, <laughs> parhaimmillaan parissa kuukaudessa u uusia lisää, jos, jos ni sikseen tulee, mutta tällaisten niin taistelualusten suunnittelu, rahoitus, rakentaminen ja käyttöönotto on vuosien prosessi. Jos se sun laivasto upotetaan ensimmäisessä taistelussa, sodassa, niin sulla ei ole kyllä enää siinä sodassa enää sitä laivastoa käytössä, vaikka, vaikka samantien tilaisit uudet. Hmm. Ellei sä ole Amerikan Yhdysvallat ja sulla on aivan valtavaa kapasiteettia toisessa maailmansodassa korvata Pearl Harborissa upotettu osasto. Näin on, näin on. Mutta tosiaan Jyllannin taisteluun. Eli ennen kuin aloitetaan varsinainen laivastomanöyverien kuvailu ja ihmettely, niin pitää ottaa hetki taas askel taaksepäin ja katsotaan vähän makrokuvaa siitä, että miten ihmeessä näin massiiviseen laivastotaisteluun oikein päädyttiin. Taustaa. Tosiaan, siis Ensimmäinen maailmansotahan alkoi 28. heinäkuuta 1914, kun Itävalta Unkarin kruununprinssi Franz Ferdinand murhattiin serbi Gavlio, Gavlio Principin toimesta Bosniassa Sarajevossa. Tästä sitten seurasi Itävalta Unkarin kaikenlainen Diplomaattinen kiukuttelu Serbiaa kohtaan, jossa olisivat käytännössä halunneet ottaa Serbian kokonaan haltuunsa. Tämä ei tietenkään Serbialle käynyt. Äh, Serbialla oli nimittäin iso veli, joka valvoi ja joka piti hänen puoliaan, nimittäin Venäjä ja Itävalta Unkarin ilmoitettua, että he tulevat katkaisemaan diplomaattisuhteet Serbiaan. Noin kahden viikon sisällä koko Eurooppa oli suistunut suursotaan liittoumien takia siis kaikki muutkin maat vedettiin tähän soppaan mukaan. Näistä liittoumista tuli sitten kaksi tämmöistä keskeistä blokkia, eli siis akselivallat, jotka oli Saksa, Itävalta Unkari ja Ottomaanien sulttaanikunta tolleen. Niin tärkeimpinä tekijöinä ja vastaan sitten ympärysvallat, joiden tärkeimpiä tekijöitä oli Iso-Britannia, Ranska ja Venäjä. Ja näin. Oliko mene. Kuten, mene. No, mene. nopea mikä, mikä hitto oli se Italian kuvio ensimmäisessä maailmansodassa? Italian kuvio oli se, että he olivat alunperin liittoutuneet Saksan itävalta Unkarin kanssa, mutta päättivät kääntää takkia itselleen ehkä hyvin tavanomaiseen tapaan, kuten myöhemmissä <laughs> maailmansodissa tulimme näkemään. Niin, niin kyllä, kyllä. Joo. Ei Joo. mitään uutta sillä rintamalla. Ei, ei. Ja toki, siis ympärysvalloissa oli huomattavasti enemmän maita, kuten Amerikan Yhdysvallat, Italia, Japani, Kiina. Et tähän niin poppooseen kyllä tuli sitten lisää, lisää osanottajia, mutta ää, mennään nyt näillä tämän jakson tarkoitusperiin. Tosiaan, menemättä yhtään tämän enempää ensimmäisen maailmansodan maataisteluun, koska ja aihehan on itsessään hyvin mielenkiintoinen, niin 1916 vuoteen mennessä, eli kun sota oli käyty kaksi vuotta, Saksalle oli käynyt melko selväksi, että tässä ollaan nyt kyllä tehty melkoinen virhearviointi sen kannalta, että mitä pystytään tekemään tällaisessa kahden, kahden rintaman sodassa. Ja Saksan keisarikunnalla rupesi pikkuhiljaa resurssit loppumaan, etenkin Verdanin suurtaisteluiden jälkeen 1900. 15 loppuvuodesta 1916 alkuvuodesta. No, tässä kohtaahan keisarillisen Saksan esikunnalla rupes pikkuhiljaa kämmen pohjat hikoamaan ja ruvettiin tajuamaan, että pitää kyllä keksiä joku tapa, millä saadaan tämä länsirintaman aivan järjitön pattitilanne loppumaan. No, tässä kohtaahan totta kai Kurvettiin miettimään niin huomattiin, että hetkinen, meillähän on nämä merivoimat, jotka on melkein koko sodan ajan vaan oikeastaan istunut tuolla satamassa, tekevät oikeastaan juuri paljonkaan. Tämä ei ollut toisaalta Saksan merivoimien oma vika, vaan Saksan keisari Wilhelm I oli ollut erittäin konservatiivinen merivoimien käytössä. Lähinnä sen takia, että Saksa oli käyttänyt aivan järjettömän määrän fyrkkaa siihen, että maailman toisiksi suurimmat merivoimat oltiin saatu pystytettyä, mutta toisaalta tiedettiin, että Britannialla oli noin kaksi kertaa Saksan kokoinen laivasta. Eli toisin sanoen brittien ylivaltaa merellä oli aika hankala haastaa, mitenkään niin kuin, kovin realistisesti. Niin siis, jos haluat olla tällainen planeettaa hallitseva jättiimperiumi, niin käytännössä tahtoo sanoa, että sulla pitää olla laivasto, jolla sä hallitset maailman meriä kaikilla valtamerillä samanaikaisesti ja pystyt tavallaan takaamaan sen kauppameren kulun turvallisuuden omilla voimillas. Ja Britit oli imperiumi ensimmäiseen maailmansotaan tultaessa. Se oli vielä niin kolonialismin peruja ja heillä oli ihan suvereenisti bängerein laivasto tällä planeetalla. Mitä tietysti Wilhelm II oli lähtenyt jo 1900-luvun vaihteessa niin kuin haastamaan tällaisella massiivisella Saksan laivaston rakentamisprojektilla, jossa oli taustalla justiinsa merisodankäynnin teknologioiden kehittyminen ja uusien alusluokkien syntyminen, mistä me voitaisiin itse asiassa puhua vähän lisää. Koska tässä Jutlannin taistelussahan, niin kuin pääroolissa oli minun mielestäni ihan selkeästi kaksi hallitsevaa alustyyppiä, taistelulaiva ja taisteluristeilijä, jotka maalikon silmään saattaa näyttää ihan samalta, mutta niissä oli pikkasen eroja siinä, että miten näitä aluksia käytettiin, mutta nämä oli siis uusia innovaatioita. Joo, siis tässä 1800-luvun lopussa, 1900-luvun alussa, niin tässä, tässä kohtaahan laivastoinnovaatiot oli ottanut suorastaan valtavia harppauksia. Siis se, mitä laivastolla ja laivoilla pystyttiin tekemään joskus 1890 versus se, mitä niillä pystyttiin tekemään 1916, kun tämä Jutlanin taistelu käytiin, niin se puhutaan niinku ihan eri sfääreistä. Siis nykyään, jos mietitte laivastoja, niin suurin osa maapallon laivastoista, niin nehän käyttää jotain 30-40-50 vuotta vanhaa rautaa. Mutta silloin se oli niinku, se ero oli niin merkittävä, että jo parikymmentä vuotta vanha rauta oli täysin käyttökelvotonta tai ei nyt käyttökelvotonta, mutta siis sillä ei ollut käytännöllistä merkitystä merien hallinnan kannalta. Nimittäin, 1906 Britit oli rakentanut HMS Dreadnought nimisen taistelulaivan, jossa oli niin valtava tulivoima, että sen katsottiin kokonaan kääntäneen koko laivasto ajattelu HMS Dreadnoughtissa oli nimittäin niin isot tykit, joilla pystyttiin ampumaan niin kauas, ja siinä oli niin paksua panssarointia, että yksinkertaisesti vanhemmat laivat ei vaan pystyneet taistelemaan sitä vastaan, koska se pystyy ampumaan kauemmaksi, ja toisaalta, jos vanhemmat laivat pääsi niin lähelle, että ne pystyy ampumaan takaisin, niin siinä oli niin paljon panssaria, että vanhempien laivojen pienemmät tykit olisi oikeasti vaatinut siis todella onnekkaan osuman, että sillä oltaisiin saatu semmoinen vaikutus aikaiseksi, mikä olisi käytännössä haitannut tämän Dreadnought-luokan aluksen taistelukykyä. Jep, ja siis vielä lisätään tähän Dreadnoughtin mullistaviin ominaisuuksiin se, että siihen oli lykattu vielä omana aikanaan täysin huippumoderni höyryturbiinikoneisto, joka oli teholtaan tuollaiset 23 000 hevosvoimaa ja se mahdollisti tällaisen äh, huiman 21 solmun nopeuden, eli ei pelkästään pystynyt ampumaan kauemmas, ei pelkästään pystynyt ampumaan suuremmalla tuhovoimalla, vaan se pystyi myös pakenemaan kaikkia potentiaalisia vanhempia taistelulaivoja tarvittaessa, ihan vaan kulkemalla nopeammin. Joo, eli siis tämä on niinku melkein samanlainen keksintö kuin konekivääri oli maasunnan käynnissä. Et sen jälkeen niinku tavallaan muskettiarme joilla on ihan hirveästi ollut jakoa, kun ensimmäiset kaverit tuli konekiväärin kanssa jonnekin taistelukentälle. Joo, siis tämähän oli totta no, niin sellaisen brittiamiraalin amiraalin kuin John Fisherin ymmärrystä tämän koko aluksen suunnittelu, joka oli perujaan Venäjän-Japanin sodan susiman taistelun opeista, jossa oli ollut siis tota, britti-tarkkailijoita näissä japanilaisissa laivoissa, jotka onnistu onnistui upottamaan ton, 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 niin Venäjän Itämeren ra laivaston, joka oli kiertänyt puolmaa maapalloa ja yritti vapauttaa tota, äh, oliko Port Arthurin jo, saartoa Port Arthur. siellä. Kyllä. Ja. Ja siis venäläiset otti siinä isosti takkiin ja tää John Fisher tuumasi, että siinä taistelussa oli käynyt ilmi, että nämä raskailla aseilla varustetut laivat avaa pitkällä kantamalla tulen ja on siitä johtuen aika vastahakoisia siirtymään sitten lähietäisyydelle, jossa olisi ollut tällaisia pienempien 6- 9 ja 10-tuuman tykkien mahdollista ampua, niin ei helkkari, otetaan ne kaikki pienemmät tykit pois, satsataan pelkästään näihin isoihin järeisiin tykkeihin, laitetaan laivaan no, hyvät koneet, ja sitten sillä painolla, mitä ne pienemmät tykit aikaisemmin vei, niin lisätään vaan panssarointia ja näin synty karikoiden HMS Dreadnoughtin se idea. Jep. Ja tämä brittiamiraali ei suinkaan ollut yksin tämän näkemyksensä kanssa, että tässä on niin nyt uusi tämmöinen baseline kaikille laivasta sodan vaan kaikki muutkin maapallon valtiot, tai just hyvin nopeasti, siis ihan niin vuoden kahden sisällä, kun ne näkee tämän, että ei hemmetti, meidän on kaikkien pakko hankkia näitä, ja pikkusen äkkiä, koska muuten me ollaan kohta jotain neljännen luokan valtioita, joiden pöytäpaikka maapallon isojen poikien pöydässä lähtee kävelemään niille valtioille, jotka pystyy valmistamaan ja käyttämään tämmöisiä aluksia. Niin, ja siis tämähän oli, tämä oli tavallaan myös huonoja uutisia Briteille itselleenkin, koska Tällainen innovaatio käytännössä tarkoitti sitä, että se merimahti, jolla oli editen Dreadnought-luokan aluksia tai vastaavia, olisi siis se johtava merimahti maailmassa. Ihan sama kuinka paljon sitä vanhaa rautaa löytyisi rosterista, jota siis Briteiltä löytyi niin maan perkeleesti, koska he olivat se aikaisempi valtaa pitävä merimahti. Niin Syntyi laivastokilpailu, kaikki alkoi rakennuttaa näitä uusia aluksia ja siinä oli just sopivilla pelipaikoilla nouseva kilpaileva teollisuusmaa Saksa, joka voisi satsata tällaiseen uuden alusluokan tuotantoon ja silleen haastaa se vanha vihollinen, jota aikaisemmin ei voinut kuvitellakaan haastavan niin kuin rakentamalla. Jep, näin on. Siis se on jotenkin tavallaan aika ihmeellistä ajatella, että joku tehnyt niin hyvän innovaation, että se on oikeasti vaarallinen sulle itsellesi. Niin. Siinä haluaisi työntää pään puskaa niin kuin jänis ja leikkiä, että vaaraa ei ole olemassa, mutta se ei auta. Näin niin, ehkä nyt vaan meni. Ehkä toinen tämmöinen samantyyppinen innovaatio, on siis heti tulee mieleen ydinase. Oliko taistelulaiva oman aikansa ydinase? No ehkä se oli vähän niin kuin karrikoiden semmoinen, no, semmoinen no. samalla tavalla täysin sodankäynnin tietyn alueen muuttava mutta ei ehkä ihan samalla tavalla niin koko maapallon järjestystä muuttaa keksintö kuitenkaan. Niin, ja näitä taistelualuksia kuitenkin käytettiin laajamittaisesti toisia vastaan sodassa, että ydinaseet oli jo niin pelottava innovaatio, että niitä ei olla. Ydinasevaltiot ei ole koskaan lähtenyt testaamaan vastakkain sitä, että kumpi voittaa ydinsodan. Joo, siinä ei todennäköisesti voittaja enää selvitellä sen jälkeen. Me voitaisiin tehdä tästäkin joskus ihan oma jaksonsa, että mitä on niin ydinsodan konsepteja on maalailtu aikaisemmin ja ehkä nykypäivänä ja tälleen. Niin ja onhan niitä. Kaikenlaisia teorioitahan on esitetty. Kyllä 50-60-luvullahan niitä oli varsinkin aika villejä. Mutta anyways, anyways, takaisin Dreadnought-luokan aluksiin ja 1900-luvun alun merikilpavarusteluun. Nimittäin. Niin kuin sanottiin, niin nyt oli käynyt Saksalle selväksi, että iskun paikka, nyt voidaan lähteä haastamaan Britanniaa. Ja sitähän lähdettiin sitten haastamaan aivan käsittämättömällä budjetilla. Tosin, valitettavasti Saksan epäonneksi, niin vaikka siihen satsattiin todella paljon rahaa, niin Saksalla ei yksinkertaisesti ollut laivatelakoita ja osaavia laivanrakentajia missään niin kuin edes samalla, niin kuin edes, äh, ei voida puhua edes samana päivänä siitä määrästä telakoita ja osaavia laivanrakentajia, mitä Saksalla oli versus se, mitä Briteillä oli. Joten loppujen lopuksi tässä kilpavarustelussa kävi aika huonosti Saksan osalta, että 1914 sodan alkaessa, vähän riippuen laskentatavasta, Briteillä oli 29 dreadnought-luokan alusta ja Saksalla 17. Eli... Briteillä oli melkein kaksi kertaa enemmän, ja jos laskee kaikki ympärysvaltojen Dreadnought-luokan alukset versus kaikki keskusvaltojen Dreadnought-luokan alukset, niin ympärysvalloilla oli yli kaksinkertainen ylivoima. Kyllä, mutta tiedätkö, Mikke, millä on aina kompensoitu äh, sitä alivoimaa sodankäynnissä? Ne, eikö se ole aina hyvä taktiikka, niin sillähän Joo, sillä suurella sopia. määrällä helvetin hyvää taktiikkaa ja suunnitelmaa, niin saadaan kompensoitua se alivoima. Eikö se, eik se näin mene? Joo, kyllä, kyllä. Ja tähän tota, saksalaisten ä, nerokkaaseen suunnitelmaan voittaa ylivoimainen brittilaivasto. Ensimmäisessä maailmansodassa liittyy toinen laiva-alusluokka, joka on hyvin läheistä sukua tälle Dreadnoughtille, nimittäin taisteluristeilijä. Ja taisteluristeilijä noin niin lyhyesti, niin ne on yhtä raskaasti tai samankaltaisilla tykeillä aseistettuja saman näköisiä laivoja kuin nämä Dreadnought-luokan taistelulaivat, mutta ne on suuremman nopeuden saavuttavia aluksia, koska niistä oli jätetty panssarointi kokonaan pois. Ah, se on vähän niin kuin sellainen lasikanuuna tyyppinen. Että. Se, on, se on erittäin paljon niin lasikanuna tyyppinen. Ja siis tässä oli ajatuksena, että ne pystyisi tuhoamaan vihollisen risteilijöitä ja suorittamaan tällaisia perinteisiä tiedustelupartiointi- ja kauppamerenkulun tehtäviä. Ja sitten, jos sieltä tulisi haastamaan tällainen tota varsinainen taistelulaiva, niin ne pystyisi tän niin nopeamman marssinopeutensa tai purjehdusnopeutensa turvin luikkimaan karkuun ennen kuin se päättyy siihen, että granaatti sujahtaa makasiiniin ja laiva räjähtää. Niin näiden taisteluristelijoiden rooli saksalaisessa suunnitelmassa kiteytyi siihen, että nopeutensa ansiosta niillä yritettäisiin houkutella brittien omat taisteluristeilijät, koska britit oli tietysti niin lähtenyt tähän hommaan mukaan, kummallakin osapuolella näitä alustyyppejä löytyi, niin tämän Saksan varsinaisen pää taistelulaivaosaston mm, tuhottavaksi ja sillä saataisiin niin kuin, tasattua puntteja ja sitä epätasapainoa ennen kuin sitten mennään kohtaamaan se varsinainen pääjoukko. Joo, kyllä, näinhän se on, näinhän se on. Mainitsitkin jo tuossa kauppalaivat, nimittäin kauppalaivat oli niin kuin, suuressa roolissa siinä, minkä takia tämä koko Jutlannin taistelu käytiin. Saksalaiset nimittäin, niin kuin aikaisemmin sanoin, olivat itsekin huomanneet, että ei tämä Dreadnought-luokan alusten rakentaminen nyt oikein onnistu ihan samalla tavalla mitä Briteiltä. Joten he olivat sitten tajunneet, että tarvitaan myös joku toinen taktiikka, ettei nyt jäädä aivan alakynteen. Ja taktiikaksi valikoitui sitten Britelle täysin elintärkeiden kauppalaivojen upottaminen ja sillä tavalla niin kuin hitaasti brittien saar saarten kuristaminen kuoliaaksi koska Britannia tuohon aikaan niin kuin ei vieläkään esimerkiksi tuottanut lähellekään riittävästi ruokaa, että pystyisi ruokkimaan itsensä. Joo, ja siis sama toimii myös käänteisesti, että kyllähän brittien kuninkaallinen laivasto käytti omaa voimaansa Saksan sotateollisuuden ja ihan tällaisen siviiliteollisuuden kuristamiseen, että tämä Ratkaisu merellä oli nimenomaan kauppamerenkulun perspektiivistä kummallakin osapuolelle tärkeä. Näin oli, näin oli. Mutta tosiaan, mennäänpä sitten itse taisteluun. Eli tosiaan, niin kuin tuossa alussa mainittiin, niin keväällä 1916 – Saksalla pääsi kunnassa kädet hikoilee ja nyt tarvittaisi jotain uutta, että saadaan niin kuin tämä sota jotenkin etenemään sillä tavalla, että ei hävitä tätä nyt niin kuin täydellisesti tässä hitaassa länsirintaman kulutustaistelussa. Vihdoinkin saadaan kunnan amiraalin vaihdoksen myötä painostettua myös keisari Wilhelm II käyttämään laivastoa jotenkin silleen, että saataisiin joku ratkaisu. Jälleen kerran ratkaisu halutaan saada ei tuurilla, ei taidolla, vaan huimalla ripauksella oivallista strategiaa ja taktiikkaa. Strategia meni suunnilleen näin. Yritetään laittaa pieniä syöttiosastoja tuonne Pohjanmerelle brittien tiedustelulaivojen nähtäväksi, jotka sais sitten osia brittien suuresta laivastosta tulemaan ulos satamista ja kohtaamaan ne, ja sillä aikaa väijyssä tämän näiden syöttiosastojen ja brittien laivaston kotipaikan välillä on sukellusveneitä, jotka ampuu näitä laivoja torpeidoilla ja muutenkin häiritsee niitä, ja lopulta, kun brittien laivasto pääsee näiden syöttilaivojen kohdalle, niin takavasemmalta tuleekin koko Saksan keisarillinen laivasto mahteineen ja ottaa voiton hetkellisen ylivoimansa turvin tästä pienemmästä brittien osastosta. Juuri näin. Ja sitten tietysti voitokkaan taistelun jälkeen saksalaiset voisi rintarottingilla levistää pohjoisen kautta riehumaan Pohjois-Atlantille ja brittien kulun kimppuun ja tota noin, katkaista elämän linja brittien kotisaarille ja sitten pakottaa heidät rauhaan. Näin, ja mutta pitää huomata ennen kuin, pitää myös huomata, että siis tämä jutlannin taistelu, tämähän, tämä oli tarkoitus, että tämä on niin kuin yksi useista tämmöisistä operaatioista, koska totta kai saksalaiset ei missään vaiheessa ajatellut, että he pystyy kokonaan kuninkaallista laivastoa haastamaan, vaan ajatus oli se, että pieniä palasia Näillä tämmöisillä operaatioilla pystytään voittamaan. Ja sitten lopulta ollaan saatu kuninkaallinen laivasto niin pahaan jamaan, että voidaan mennä siihen suureen ratkaisutaisteluun. Jos nyt jollain tulee mieleen, että hetkinen, tämä oli niin kuin ensimmäinen tämmöinen operaatio, että näitä olisi pitänyt olla monta, näiden kaikkien olisi pitänyt onnistua. Sen takia, että voidaan mennä sitten siihen ratkaisutaisteluun, niin tähän kuulostaa siltä, että tässä voi mennä aika moni asia pieleen. Ja niin, kuka se sanokaan, että yksikään suunnitelma ei kestä tulikosketusta, ja nyt tässä Saksan suunnitelmassa on jo niin kuin aika monta osaa, joiden kaikkien pitää mennä suunnitelman mukaisesti, että päästään edes siihen vaiheeseen, että voidaan alkaa tuhoamaan sitä brittien suurta laivastoa. Niin, että kyllähän tämä oli niin semmoinen hyvin paljon epätoivon käsikirjoittava suunnitelma, mutta se oli paras suunnitelma, mihin silloin rahkeet riitti, ja ehkä niin kuin Ehkä sanotaanko näin, että olisi ollut aika epätodennäköistä, että se olisi missään vaiheessa toiminut, mutta jotain oli pakko kehitellä. All right. No mutta, saksalaisilla on nerokas suunnitelma, briteillä on oma valmiussuunnitelmansa sen varalta, jos Saksan avomerilaivasto haluaa tehdä jonkun suuren peliliikkeen, ja esimarssi kylläni taisteluun alkoi iltapäivänä 28. toukokuuta 1916. Saksan laivaston esikuntaan saapuu määräys toimeenpanna suunnitelma ja Saksan äh, sotilassatamista lähtee valtavia alusosastoja liikenteeseen ja sitä ennen jo Pohjanmerelle asemapaikoille käsketyt sukellusveneet ovat suorittamassa omia operaatioitaan. Tässä vaiheessa brittien tiedusteluosasto Room 40 tunnettu hyvin salainen, hyvin pieni kuppikunta sai kaapattua koodatun radiosignaalin, joka oli tämä saksalaisten käsky operaatio. Ja tietysti välittivät sitten <laughs> brittien omalle merisodan johdolle tiedon siitä, että no niin, nyt tapahtuu. Eli ä, operaatio lähti menemään vähän niin kuin mönkään saksalaisten perspektiivistä siinä vaiheessa, kun heidän operaatiossa piti olla yllätys, mutta britit tiesivät siitä jo siinä vaiheessa, kun se oli vasta alkamassa. Ja siitä huolimatta, vaikka Briteillä oli tiedustelutietoa, niin se tiedustelutieto nyt ei kuitenkaan päätynyt ihan sinne brittien merisodan johdolle oikeanlaisena, vaan tähän liittyy sellainen aivan uskomaton kommellus, että vähän mutkia suoristaakseni ei niin pidetty ö, meriupseeri oli kysynyt brittitiedustelulta, että mikä on Saksan laivaston komentajan status? Ja brittistiedustelu oli vastannut kysymykseen kirjaimellisesti, että hän on satamassa. Ja oli sitten unohtunut välittää se viesti siitä, että Saksan ä, avomerilaivasto oli lähtenyt satamasta. Eli joo, rikkinäinen puhelin ja tieto ei kulkenut. Näiden väärinymmärrettyjen tiedustelutietojen vuoksi britit alkoi kuitenkin kuvitella, että amiraali Sheer, joka oli Saksan osaston komentaja, taistelulaivoineen oli siis satamassa, josta hän oli todellisuudessa jo lähtenyt. Ja tämä saksalaisten pääjoukko eteni sellaisessa ryhmityksessä, jossa kärjessä oli tämä syöttiosasto, eli nämä nopeat taisteluristeilijät, ja perässä sitten Reinhard Sheerin komentava pääjoukko, ja tätä saksalaisten liikettä haistelemassa oli brittien omat taisteluristeilijät, jotka oli käsketty ö, ihan suuntaamaan siihen oletettuun vihollisen tulosuuntaan. Ja brittien puolella omia nopeita taisteluristeilijöitä johti muuan amiraali Beatty. 30. päivänä toukokuuta kummankin osaston tietämättä Saksan ja Britannian laivastot oli hetken siis aivan törmäyskurssilla ja tämä olisi voinut johtaa jo laivastoosastojen kohtaamiseen saksalaisille erittäin edullisella tavalla, mutta Brittien nopeiden tiedusteluosasto kääntyi saksalaisista siis täysin tietämättä kohti pohjoista vähän ennen kuin ne olisi tullut näkeviin ja tämä mahdollisuus jäi sitten käyttämättä. Hauskasti sinänsä myös saksalaisilla oli tässä vaiheessa hyvin virheellinen kuva siitä, että heidän saamien sukellusvenen perusteella tämä amiraali Sheer luuli, että brittien taisteluristeliosasto oli tulossa heitä kohti ja suurella laivaston brittien pääosat olisivat menossa heistä poispäin. Eli siis se kuulosti hänelle siltä, että suunnitelma etenee että just niin kuin he olivat toivonutkin, että siellä on se brittien oma tiedusteluosasto nyt niin kuin haavoittuvassa asemassa ja jatketaan vaan samaan malliin, niin kohta päästään apajille. Todellisuudessa nämä kummatkin brittien laivastoosista oli vaan suorittanut siksakki kurssin muutoksia sukellusveneitä väistääkseen ja nämä sukellusveneet oli havainnut nämä osastot vaan jommalla kummalla näistä siksakki kursseistaan ja sitten sähköttänyt sen eteenpäin. Seuraavana päivänä, 31. toukokuuta kello 14.30. Tämä brittien amiraali Beatin nopea ja osasto havaitsi ensimmäiset osat saksalaisesta ö, avomerilaivastosta. Ja pian koko brittien linjassa kaikissa aluksissa soi hälytyssireenit ja miehet rynnivät taisteluasemiin tässä vaiheessa tehtiin hätäisiä viime hetken valmisteluita, häärättiin ennen kuin tykit aloitti ampumisen. Muun muassa Huomas Bahrainin x tykkitorni komentaja tajusi, että hän oli unohtanut useita ämpäreitä palavaa polttoainetta erää se aluksen pikkuveneestä ja juoksi aika hippulat vinkuen kannelle nakkaamaan ne mereen ennen kuin niistä aiheutui joku tulipaloriski. Samoin huomasi Warspitein b tykkitornin komentaja Wallingwood saapui hänen taisteluasemaansa ja huomasi, että hän oli juuri aloittamassa tulitoiminnan 15 tuuman tykkitornissa ilman minkäänlaista kuulosuojausta. <laughs> se, se voi olla vähän paha, mutta hänelle sitten äh, hyvin ystävällisesti kanssa mirimies tarjosi paljon rasselia, mitä työnnettiin korviin ja äh, all good, Mut Oi kuitenkin henkilökohtainen suosikki näistä tällaisista pienistä kuriositeeteista liittyy Huomas uuden kapteeni John Greenin. Nimittäin kun sotatorveen puhallettiin ja tuli tietoa, että saksalaiset on horisontissa, niin hän käski öö, päälystyään tuomaan hänelle Maurien sotahameen ja kassakaappiin kätketyn <käsittämme> vihreän kallofiguurin. Jotka hän muitta mukisematta puki uniformunsa päälle ja täten näihin mystisiin esineisiin sitoutunut maaginen suojaava voima suojasi nyt häntä ja hänen alustaan tulevassa taistelussa. Se on kyllä aika moni, aika moni kaveri. Siis, niin kun mulle syntyy sellainen kuva, että tässä on niin kun nämä ihmiset on koko elämänsä odottanut tätä hetkeä, että ne voi käskeä silleen, tuomaan kaikki, kaikki nyt, nyt lähdetään. Joo, joo. tässä on vielä sekin, että <coughs> brittien laivastahan oli osittain koko sodan ajan suorastaan anellut, että ne pääsisi tekemään jotain, koska hehän oli niin kuin Trafalgarin taistelussa esimerkiksi pelastaneet koko Britannian itsenäisyyden ja he olivat viimeiset parisataa vuotta olleet Britannian itsenäisyyden turva ja tae. Ja nyt sitten yhtäkkiä maavoimat, joissa on kaiken maailman alempiarvoisia maatyöläisiä ja muuta tämmöistä tavan väkeä, niin tota, he saavat kaiken kunnian tässä uudessa sodassa. Brittilaivastohan oli siis erittäin, erittäin pitkälle tämmöinen aatelisten oma venekerho vielä tuohon aikaan. Että oikeastaan niin semmoiset meriteillä upseeriksi päässeet ihmiset oli aika, aika harvassa vielä tuohon aikaan mutta mikä Joo. sitten toisaalta muuttui toiseen maailmansotaan mennessä. Eh, juuri näin. Ja siis jotain tästä niin kuin sanoa taistelukiimasta kertoo se, että tämä amiraali syöksyi omalla taisteluristelijäosastollaan niin suoraan surman suuhun odottamatta sitä John Jellicoon johtamaa varsinaista brittien taistelulaivojen pääosaa, joka oli vasta tulossa siihen taistelualueelle vähän kauempana. Ja Beatin johdolla taisteluristelijat aloittivat sitten hyökkäyksen kohti saksalaisia, ja ensimmäinen laukaus meni briteille, mutta ensimmäinen osuma saksalaisille. Homma alkoi menee aika huolestuttavalla tavalla pieleen brittien osalta heti alussa, kun saksalainen laiva Wunderthahn ampui täyslaidallisen kohti HMS indefatigable alusta joka irtautui välittömästi rivistöstä ja upposi suuren räjähdyksen jälkeen. Seurauksena oli katastrofi, 1019 miehistön, jäsen, jäsentä kuoli ja vain kaksi pelastui. Taistelu jatkui, noin 25 minuuttia myöhemmin saksalainen Der Flinger osui yhteislaukauksella HMS Queen Maryin, ja se räjähti ja katkesi kahtia. Yhdeksän miestä 1284 hengen miehistöstä jäi tästä henkiin. Öö, tässä on kyseessä nyt mielenkiintoinen ilmiö, joka liittyy nimenomaan näihin brittien kevyisiin taisteluristeilijöihin. Muistatko aikaisemmin, kun sanoin, että niissä ei ollut kunnon panssarointia? Mm -hmm. No, ei siinä vielä kaikki, vaan... Öö, siitä johtuen, että nämä taisteluristeilijät oli ollut ennen tätä taistelua sijoitettuna sellaisiin brittisatamiin, jossa pitkän kantaman tykki tuliharjoittelu oli hankalaa, niin britit oli satsannut taisteluristeilijöidensä osalta nopeaan tulitoimintaan, joka oli johtanut siihen, että näissä brittien ää, äh, oli todella hazardi ammusten ja ruutipussien käytäntömenettely. Siellä oli siis laivan makasiinin ja tykkitornin välillä luukut auki, granaatteja säilytettiin tykkitornissa levällään, että saatiin sitten niin nopea lataustahti niihin tykkeihin. Ja tämä tarkoitti siis sitä, että tässä taistelussa, kun yksi laiva otti osuman vaikka tyhjän tykkitorniin, ja siellä räjähti jotain, niin se leimahdus löysi tiensä sitten saman tien laivan makasiiniin ja syntyi valtava tuhoisa räjähdys, joka yleensä sitten katkaisi sen koko aluksen kahtia ja jysäytti sen niin kuin minuutissa pohjaan. Nonne, öö, sehän kuulostaa varsin mukavalta kyydiltä. Joo, siis näistä tuhoista tyrmistä nyt Amiral Beat siis tässä vaiheessa kuuluisat sanat It seems that something's wrong with our bloody ships today. Eli suomennettuna näissä helkkarin laivoissa taitaa olla tänään jotain vikaa. Viiti olisi voinut myös näin niin kuin kaukaa viisaana ymmärtää, että vikaa ei ollut pelkästään laivoissa, vaan myös hänen omassa metodissaan käyttää niitä laivoja näin vaarallisella tavalla. No, tämän lähes tuhotun biitin osaston oli pakko tässä vaiheessa lähteä perääntymään poispäin Saksan laivastosta, ja hän ilmoitti tälle pääjoukon komentajalle Sir John Jellicoille, että hän on aloittanut taistelun saksalaisia vastaan ja on peräätymässä heitä kohti, mutta jätti kertomatta kaikki sijaintitiedot omansa tai vihollisen, mikä jätti siis tämän koko Iso-Britannian päälaivaston komentajan arvailemaan siitä, että mistä suunnasta he ovat saapumassa heitä kohti. Hyvin <coughs> ammattimaista toimintaa, jos minulta kysytään. Ei. No, samana päivänä, 31. toukokuuta kello 18.14 alkoi tämä pääosien kohtaaminen. Jeliko kuulee taivaanrannasta tykkiä jyliä, kun Beatin taisteluristeilijäosastoa jauhetaan jauhelihaksi siellä. Ja amiraali Pystyy pian kirjaimellisesti näkemään vihollisen, eikä hänellä vieläkään ole kuvaa siitä, että mistä suunnasta saksalainen osastot on tarkkaan ottaen tulossa. Hänen on siis tehtävä päätös omien laivojensa ryhmittämisestä välittömästi, ja tämän päätöksen onnistuminen saattaa päättää koko sodan kulun ja kokonaisen imperiumin kohtalon. Paineet on noin niin kuin, suoraan sanottuna hiukan kovat. <laughs> öö, sillä Nämä, hänen taistelulaivansa on nyt sellaisessa niin kuin neljymäisessä laatikkomuodostelmassa, joka on jakautunut moneen riviin. ja Nyt tämä koko laatikko pitäisi uudelleen järjestää sukkelaan yhteen yhtenäiseen jonoon, joka olisi mielellään vielä poikittain saksalaisten tulosuuntaan nähden. Täten olisi mahdollista suunnata mahdollisimman monen tykin, Tuli samanaikaisesti sitä kohti tulevaa vihollislaivojen jonoa. Ja jos kaikki menisi siis suunnitelmien mukaisesti, niin saksalaiset joutuisivat tällaisessa tilanteessa syöttämään aluksiaan yksi kerrallaan satojen brittien raskaiden tykkien jauhettavaksi, vailla kunnollista kykyä itse vastata tuleen. Jeliko teki päätöksen ja käski komentolaivaltaan tarvittavat ryhmitysmuutokset. Signaaliliput nostettiin salkoon ja yhtäaikaisesti ja yhtäaikaisesti brittien suuri laivasto aloitti taisteluryhmityksen muodostamisen. Tietämättään, että horisontissa laivojen savupiipuista nousevan savuverhon seassa vain 13 kilometrin päässä tämä amiraali Sheerin saksalainen taistelulaivojen osasto oli seilaamassa suoraan heidän syliinsä, siis Jelikon oma taistelulaivojen jono pelkästään oli 11 kilometriä pitkä. Etäisyydet oli siis niin kuin näin merisodan termeen todella todella intiimit. No Ja tämä taisteluryhmitys saatiin aikaan ennätysvauhtia ja tietämättä vielä silloin, niin Gelico tuli muodostaneeksi kaikkien aikojen suurimman ikinä kootun teräsrunkoisten sotalaivojen taistelumuodostelman. Ja mä nyt luettelen sulle sen pääosat. Siihen kuului taistelulaivat King George V, Ajax, Centurion, Eren Orion, Monarch, Conqueror, Thunderer, Iron Duke, Royal Oak, Superb, Canada, Bunbound, Bellereform, Themeray, Vanguard, Colossus, Collingwood, Neptune, St. Vincent, Marlborough, Revenge, Hercules, Agincourt, Bahrain, Valiant, Warspite ja Malaya. Melkoinen lista. Joo, ja siis nämä kaikki oli sellaisia niinku, ihan valtavia sotalaivoja. Kysyn, nyt ei ole mistään niinku, suvituulen nussemista soutveneistä, vaan <laughs> niin tämä jonon jatkui horisontista toiseen suurin piirtein. Huhhuh. Siinä on ollut on... melkoinen määrä metallia. Joo, <laughs> <laughs> Näinkin se voisi sanoa. Ja siis Sellainenkin mielenkiintoinen kuriositeetti tähän liittyen on se, että tuossa taistelulaiva HMS Collingwoodissa oli tuleva Britannian kuningas Church. VI ja nykyisen kuningatar Elisabetin isä. Okei, mm -hmm. okei. Okay, okay. Kyllä, M muitakin brittien merisodan legendoja olivat tässä muodostelmassa, jotka sitten myöhemmin esimerkiksi toisessa maailmansodassa olivat johtamassa brittien merivoimia, mutta ei mennä siihen nyt sen enempään. Kello 18.33. Nyt hypätään takaisin Amiral Sheerin perspektiiviin hän oli siis tilanteessa, jossa hän oli luullut saaneensa tämän brittien taisteluristeilijän osastonsa suunnitelman mukaisesti nalkkiin ja aika hyvin hakkelukseksi. Ja yhtäkkiä horisontista aukeaa valtava jono brittien sotalaivoja, jotka Sheer oli luullut tähän asti olleen vielä satamassa. Hän itse kirjoitti myöhemmin tästä hetkestä seuraavalla tavalla. Oli nyt ilmeistä, että vastassamme oli mittava osa koko suuresta laivastosta taistelulinjan kaartuessa Taivaarannan pohjoisesta itään. Koko horisontti oli yhtä taistelulaivojen suuliekkien merta. Laukausten välähdykset oli selvästi havaittavissa, vaikka niitä ampuneita laivoja ei kyennyt asemastamme erottamaan. Tämä saksalaisten avomerilaivasto oli siis noin niin kuin vapaasti muotoiltuna yllätetty housut kintuissa koko brittien suuren laivaston toimesta. Näin, näin. Hauskaan tässä oli se, että tosiaan amiraali Scheer oli ajatellut, että heillä on tässä hyvin joku kahdeksan tuntia aikaa palloilla pitkin merta, ennen kuin piteillä on mitään realistista mahdollisuutta olla edes lähimailla. Mutta brittien hyvän tiedustelun takia brittilaivasta oli itse asiassa lähtenyt liikkeelle ennen kuin saksalaiset olivat edes päässyt ulos laivastotukikohdistaan, koska heillä oli yksinkertaisesti paremmin organisoitu tämä koko laivastojen liikkuminen. Joo, siis se on tosi mielenkiintoista. Nykyään niin satelliittien aikakaudella ja välittämän kommunikaation teknologioiden mahdollistamana, niin voi olla vähän jännä, hiffata sitä, että merisodan käynnissä se kaikkein ratkaisevin tekijä on juurikin se, että sä ylipäätänsä tiedät, missä se vihollinen liikkuu. Siis meri on laaja paikka ja se asemoituminen tällaisissa laivastotaisteluissa on kaiken A ja O. Se, että sä pääset sellaiseen asemaan, jossa se vihollinen joutuu tulemaan kohti, niin kuin keula sinuun päin, ja sä pystyt kyljältä ampumaan sitten niin kuin koko voimalla samaan aikaan, kun se vihollinen pystyy vastaamaan tuleen, vaan e, rajatusti ehkä keulakanuunoillaan ja vain sen niin kuin kärkilaivojensa toivesta. Ja nyt tähän Jeliko onnistui juuri siinä aivan täydellisesti. Saksalaiset oli tulossa heitä kohti ja he oli valmiita. Jep, näin se on. Näinhän se on. Uh... Amiraali Sheer ei ollut kuitenkaan ihan eilisen teeren poika. Hän teki ihan muutamassa älähtävässä hetkessä seuraavat johtopäätökset. Yksi. Vain hänen muodostelmansa kärjessä seilavat alukset voivat vastata tuleen ja silloinkin vain rajoitetulla osalla tulivoimastaan. 2. Heidän kykynsä vastata tuleen on hyvin pian huononemassa, sillä brittien taistelulaivojen tuli tippuu jo hänen päällensä ja ne vaurioittavat osumat on vääjäämättömiä. Sher ei edelleenkään näe kunnolla vihollistaan valaistusolosuhteista, sumusta ja muista tekijöistä johtuen Britit pysty paremmin havaitsemaan saksalaisalukset siinä, missä saksalaiset havaitsi ehkä nämä brittien suulijekit siellä horisontissa. Ja neljä, tämä on ihan selkeästi ansa Ser suoritti seuraavanlaisen manöverin osastollaan: Kefektgerfertung nach Steuerbord, mikä tarkoittaa 180 asteen käännös samalla pitäen linja edessä ja takana kulkevaan alukseen. Tämä manööveri Toben pantiin välittömästi ja se onnistui. Eli siis muutamassa minuutissa Saksan avomerilaivasto kääntyi ja tosi sumuun ja savuun ja perääntyi hetkellisesti tästä ää, vaarallisesta tilanteesta. Mm -hmm. okay. mm, taistelu ei kuitenkaan loppunut siihen. Shirilla oli vähän sellainen kinkkinen paikka, että hän oli juuri kohdannut sen vihollisen, jota vastaan hänet oli lähetetty alun perinkin. ja Suunnan kääntäminen vihollisen kohdattaessa olisi luokiteltu perääntymiseksi. Lisäksi Sheer pohti, että mahdollisesti linjan perällä vaurioituvat alukset olisi pakko jättää takaa ja tilanteessa ja tämä jättäisi sitten Briteille etulyöntiaseman valita se paikka ja aika seuraavana aamuna, missä he kohtaisivat heidät omilla ehdoillaan. Niinpä Sheer päätti, että hän kääntää vielä taistelulaivojensa kurssin uudestaan kohti brittejä ja käy Hyökkäykseen heitä kohti. Shirkaspki myös näitä kevyempiä aluksiaan, kuten hävittäjiä ja torpedoveneitä, sekä vielä jäljellä olevia omia taisteluristeilijöitä hyökkäämään merisodan versiona Pansai-hyökkäyksestä suoraan brittien kimppuun. Yrittää sitten antaa niin kuin näille omille taistelulaivoille, alivoimaisille taistelulaivoille jonkunnäköisen mahdollisuuden kohdata britit tästä alkoi sitten niin kuin saksalaisten taisteluristeilijoiden kuolemantanssina tunnettu tapahtumasarja, jonka aikana Scheer joutui kohtaamaan tämän saman brittien linjan, joka oli ehtinyt vielä ehkä vähän vielä tiivistää välejään ja olemaan vielä tehokkaammassa asemassa vastaamaan saksalaiset. Ja kaikesta huolimatta tämä Shiirin pansai onnistui jokseenkin hyvin. Saksalaiset uhrasivat taisteluristelijänsä ja niiden tykkien savupilvet ja lukuisat iskemät heidän ympärillään mahdollisti kuitenkin näiden torpedoveneiden lähestyä brittien linjaa ja häiritä ja upottaa useita aluksia. Hyvin näkkiä kävi kuitenkin ilmeiseksi, että tämä taistelu oli tässä ja Shir aloitti perääntymisen pimeyden suojassa kohti kotisatamiaan. Ja hänen voimansa kärsivät suuria menetyksiä, Niinpä tämä meritaistelu sitten lopulta päättyi yön pimetessä ja Saksan laivasta kykeni vielä palaamaan joten kuten tukikohtiinsa suojaavia miinakenttiensä läpi ja tietysti kovin vahingoittuneena. Sinänsä mielenkiintoisesti kumpikin osapuoli heti tämän taistelun jälkeen julistautui sen taistelun voittajaksi. Joo, tosiaan molemmat julistautui siis voittajiksi. Hyvin mielenkiintoisestihan saksalaiset kyllä upotti enemmän laivoja Briteiltä ja saksalaisten omat tappiot oli upotettuin laivoina hyvin minimaaliset. Saksalaiset menetti vain yhden vanhentuneen taistelulaivan, yhden taisteluristeilijän ja neljä kevyttä risteilijää ja viisi hävittäjää. Kun taas kolme brittien taisteluristeilijää ja kolme risteilijää sekä kahdeksan hävittäjää oli upotettu. Tosiaan siis britit otti enemmän tappioita, mutta tässä tullaan taas siihen, mistä puhuttiin ihan jakson alussa, että kuinka valtava brittien laivaston ylivoima oli kehenkään muuhun nähden tänä ajan jaksona. Vaikka britit oli menettänyt paljon enemmän laivoja, se ei oikeastaan vaikuttanut niiden laivaston toimintaan. Briteillä oli paljon laivoja, jotka oli ottanut osumaa, jotkut aika koviakin, mutta he pystyivät vielä korjaamaan näitä laivoja. He, he pystyivät saamaan uusia merimiehiä miehistöihin. Ja heillä oli ennen kaikkea reservissä syvyyttä, josta ottaa uusia laivoja. Kun taas Saksalla ei ollut tällaista reserviä olemassa. Saksan laivat oli suunnilleen ne, mitä oli tässä taistelussa. Vaikka aika vähän niitä oli uponnut, niin monet oli kuitenkin ottanut melkoisen moukaroinne, ja ei sen takia oli enää nämä merikelpoisia ainakaan täydessä taistelukuvyssä enää missään kohti ensimmäistä maailmansotaa. Kyllä, mutta tällaisena niin sotatapahtumana kyllä, mä, mä, en pääse yli siitä, että kuinka erikoista toi taistelulaiva sodankäynti merillä on. Siis Tällaisessakin suurtaistelussa niin yksittäisen merimiehen tilannetietoisuus vaikka jonkun tykkitornin sisällä lataajana on todennäköisesti niin kuin ihan lähellä nollaa ja siinä tehdään vain sitä omaa tehtävää ja sitten jos käy ohrasesti niin yhtäkkiä valtava tulipallo saattaa lopettaa elämän lyhyen tai yhtäkkiä vaan kuulet rysäyksen ja laivaan yhtäkkiä ylösalaisin ja sinne sitten mennään Et niinku tossa on jotain tossa on jotain karmivaa ja kiehtovaa samaan aikaan Niin, niin ja toisaalta kyllä tämän kuin niinku aikakauden valtamerin laivojen tai koko teknologinen prosessi oli Se siis onhan se niinku todella ihmeellistä että me mentiin niinku yhdessä yhden elinajan aikana puulaivoista Dreadnought-luokan taistelualuksiin Kyllä, siinä on kyllä voinut olla aikamoinen sukupolvikokemuskin, kun pikkupoikana luet sotahistoriakirjat ja niissä kerrotaan niin kuin amiraali Nelsonista ja purjeilla kulkevista täyslaidallisia ampuvasta aluksista ja sitten vanhana ukkona niin tämä on se todellisuus. Hmm. Ja siis tässä Jutlannin taistelussa vaikka pääosassa olikin nämä raskaat taistelulaivat ja taisteluristeilijät, niin nähtiin muun muassa ensimmäinen kerta ikinä, kun lentokoneita ja siis laivan kyydistä laukastuja lentokoneita käytettiin meritaistelussa. Britit käytti lentokoneita vihollisen laivaston paikantamiseen juuri tässä, tota noin, tässä vaiheessa, jossa Jellico mietti, että mistä hitosta se biiti on nyt tulossa niiden läpi tota noin, kanssa saksalaiset kannoillaan. Niin, kyllä, kyllä. Briteillä oli myös ensimmäinen varsinainen lentotukialus olemassa, mutta se ei tähän taisteluun ehtinyt. Joo, nämä oli tällaisia niin kuin, niin vähän niin kuin kelluvien, kelluvien lentokoneiden tukilaivoja, hmm. ei varsinaisia lentotukialuksia, joita käytettiin. Kyllä, kyllä. Mutta tosiaan, tämmöinen oli Jutlannin taistelu, yksi maailman historian suurimmista meritaisteluista. Ville, onko meillä tähän jaksoon joku hyvä opetus? On jos olet kansakuntien kohtaloa päättävässä meritaistelussa jonkin sortin komentajana, niin muista kaikesta kiireestä huolimatta ilmoittaa esimiehellesi oma ja vihollisesi sijainti. <tos> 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 Näin on. Mun mielestä bi biitin ei olisi pitänyt olla amiraali tuossa tilanteessa. <tos> <tos> Joo, tämä on kyllä ihan hyvä. Ei kai siinä. Tässä on Sotaa ja historiaa-podi tällä kertaa. Kiitos paljon kaikille kuuntelijoille. Käykää seuraamassa Instagramissa ja Twitterissä. Ja ensi kerralla taas sitten aivan jotain muuta. Odota, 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 odota. Tahtoisin myös muistuttaa vielä kaikkia kuulijoita, jos tämä jakso ehtii tulla ulos ennen Hämeen keskiaikafestareita, että alennuskoodilla Sotaa ja historiaa, meidän IGstä ja tämäkin jakson kuvauksesta löytyvästä linkistä voitte käydä ostamassa liput sinne festareille. Öö, suositellaan tulemaan paikalle, me ollaan itsekin siellä ainakin lauantaina. Laitetaan IGC sitten lisätietoja lähempänä, kun tiedetään aikatauluista. Kyllä, näin on. Se on Töne. moro. Se on moro.